Suomen kirjoitusvirheet tiedätte äänen. Tiedätte äänen. Piti lukea tiedätte äänen. Tiedätte hän. Kerrankin mä tulin ihan äsken himaa ja mulla tippui taksista mun lompakolattialle. Sitten se kuski oli, jätä mulle tippiä. Jätä mulle vittu tippiä. Sen jälkeen kun mä oon maksanut tosta taksimatkasta vittu 35 euroa, niin mä jätän sulle tippiä. Vittu, mä vittu puren sun kullin poikki korkeintaan. Niinku vittu kiitos. Vittu. Niinku joku järki vittu käteen, saatana. Mä jätän taksikuskeille vittu sentin senttiä vittu. Maksan 35 euroa vittu taksikyydestä, mikä on 4 kilometriä. Niin vittu, musta tuntuu, että mun tekis mieli repii ne vittu penkit. Vittu ulos sieltä taksista, että mä omistan ne. Niin vittu, jätä mulle tippiä. En jätä vittu, suljen sun naamaa. Kiitos, öitä, moi. Ja ennen kuin mä tiedän, että kaikki on siinä. Miten toi Saarisen Niko vittu, se ei arvosta taksikuskia? Hei, girls ja boys ja vittu kaikki satana siltä väliltä ja vittu kaikki nulikat vittu, mitkä jää satana jono ulkopuolellekin. Niin jos matka on 4 kilometriä ja maksan siitä 35 euroa, niin vittu mä paskannan vaikka sinne vittu auton takapenkille ilman, että te ei tarvi siitä vittu puhuta minnekään vittu. Tehkää satana siitä vittu pikkuukkoja vaikka satana vittu jonnekin leikkikentälle, mutta minä jätän vittu taksikuskille vittu tipin tippiä. Piste. Mä vittu liian myöhä ollut parsu satana vittu, mikä tämän posti jakaa, että menee ohi vittu nokka pystyssä. Totta kai nytkin pitäisi jättää tippiä vittu, mitä mä heitän niille satana vittu, heitänkö tämän päivän se heiskalla vittu. Mä oon lukenut löövit vittu, take it or leave it, baby, take it or leave it, baby, take it or leave it. Noniin, nyt mä lähden imään nukkumaan, kiitos kaikille vittu myötätunnosta ja niinku näistä. Ja jos joku on siellä nytten, ja totta kai aina saada niinku my story on niinku vittu siitä kiva, että kaikki aina kritisoi sitä. Niin vittu ihana roikuttaa, vittu räkyttää, saatana, niin kaikki aamupäivä. Hyvällä vittu milloin ikinä heräänkään, satana voi olla, että en vittu herääkään enää koskaan ikinä milloinkaan. Niin, että kaikki, ketkä on laittanut yhdenkin poikki sana mun maistaariin vittu, niin poistetaan kaikki. Kaikki vittu. Niitä ei ole olemassa enää ikinä koskaan milloinkaan, että kiitos vaan vittu vielä, että voi kommentoida vittu mun menoja ja tekemisiä. Ja vittu, onko se teille kuullut oikeesti loppujen lopuksi kun mietitään, niin vittu onko se teille kuulu, missä mä meen ja minne mä tuun ja mitä mä teen ja millä mä näytän. Musta tuntuu, että aina kun päivittää käynnä snappia, niin kaikki on sillä holy shit, herrajumala, miten Niko Saarinen, siis miten joku ihminen maailmassa voi niin juoda alkoholia, herrajumala. Ja se on samettanut tänä iltana, niin kuin mitä mä teen, niin kuin aivan hirveätä, aivan pöyristyttävää sille. Girl, vittu kiitos. Kiitos vittu myötätunnosta ja kaikista, mutta mulle ei tarvinnut vittu kommentoida. Yksi saatana nipana sanaa mulle, että sä oot kännissä. No shit, Sherlock, vittu olenkin. Aivan vitun kännissä, saatana. Ja toivoisin. Ja vittu, että tulis laskuhumala, saatana, nukahtaisi mut vituttuu, saatana. Että niinku, yks muistakaa, niinku,